ylpeys, viihde, ystävyys. Kääntä maalille ja Diekohan siis pistää pallon maaliin! IFK Mariahan teki viime kaudella sensaatiomaisen tempun voittamalla Veikkausliigan mestaruuden. Pitkään yhdessä pelannut joukkue vastoin kaikkia odotuksia hullannutti kauden päätteeksi koko Ahvenanmaan, napaten samalla ensimmäisen mitallinsa koko seurahistoriansa aikana. Suomen Cupissa joukkueen napsi lohkovaiheessa rutiinivoittoja suurimmaksi osaksi alempien sarjatasojen joukkueesta, mutta pelit päättyivät Cupissa heidän osaltaan puolivälierissä HJK:ta vastaan luvuin 3-0. Myös harjoitusottelut ovat tuottaneet suuria vaikeuksia joukkueelle, ja tappioita on tullut rumin lukemin norjalaista Vålerengaa ja ruotsalaista Örebrota vastaan. Joukkueen runko on pysynyt kohtuullisen hyvin kasassa viime kaudesta, mutta kolmen avainpelaajan korvaaminen joukkueessa ei ainakaan toistaiseksi ole vielä toteutunut toivotulla tavalla. Erityisesti kärkihyökkäjä Dever Orgillin lähtö oli kova kolaus, sillä jamaikalainen maaliruisku oli pitkälle vastuussa viime kauden IFK Mariehamnin menestyksestä. Hyökkäyksen ja maalivahtiosaston lähtökohtaisesti heikennyttyä, viime kaudella nähty kivenkova puolustuspelaaminen tulee alkavalla kaudella näyttelemään entistä suurempaa roolia. Mestaruuden jälkeinen kausi voi tuoda tullessaan vaikeuksia, sillä joukkuetta ei varmasti päästetä enää yllättämään viime kauden tavoin. Joukkueen laitapuolustuksesta löytyy maajoukkueen ovia kolkuttelevaa osaamista. Albin Granlund pelasi viime kaudella todella vahvan kauden, ja nopea laitapuolustaja on molempiin suuntiin yksi joukkueen tärkeimmistä tekijöistä. Pallollisessa pelissä suurta vastuuta on jälleen lupa odottaa taitavalta kenialaiselta keskikenttäpelaajalta Anthony Dafa Clementiltä. Saarelta tulee olemaan viime kauden tavoin erittäin vaikea pisteiden ryöstäminen, mutta viime kauden kaltaisen suorituksen joukkue tuskin tulee pystymään uudestaan. IFK Mariehamnilla koittaneen mestaruuskrapulassa paluu arkeen, mutta ylemmän keskikastin sijoituksista taisteleminen on yhtenäiselle nipulle onnistuessaan täysin mahdollista.